song. Or even there's a clean man on at the ball. Miksi ja kaksi?
Tietä olet se oikea. Sun pää
soittaja, hivi anna mennä. Kiitos Petri, kitarasoulusta. Kiitos DJPP, hienoista taustavauhoista. Mun taustavauhoja ja palvelijoita. Jatketaan Steve Dogin materiaalilla, on aika stiikiloitua. Eli tehdään teidän ainotoiminnan ammuttaa. Thank you.
per myös muiden kitaristimme leirissä. On täällä kaikki pojat esitelty jo. Jatketaan viskon merkeissä. Toivottavasti tämä viisko hileitä poikalla. Seuraava on nimeltään Lemmenlukka. Se on muuten... Erolle. Yeah.
kanssa, mä tartun hauriin. Ja suotsen soimaan, peli poikkiin. Ja herää ilo tuimaan, jos menee sun puseroon. On hyvä niin sun tuo tuukaluun komeroon. Voit sinistu tuo säästyn tän. Haluun palan päivän varalle. Päästiin hän takaisin onnen varalle. Ja koetaan ne ouvet, silti ohuet ja lauletaan. Seilä kun hoitaa teillä, kun tuntuu takaisin, että teillä on. Pikki kaataa, liikkaa kun keilaa.
vaan säätämään. Niin on kansalaiset päättää mulle rikkiin. Perkeitä perkyssä digittele mikkiin. Ei ota mikkiin tai perikaa kun kuka mihin kommas se tietää. Ja sitten sua vielä sä oot sieltä hyvä. Meri pahan voitiin saa sielää. Meidän teitä kopeloitiin. Ei usa kumiseudu poikaa muksuun. Kulomalla kaupunkien sielen tunsuun. Ja kato, kuukku vasta. Pelastus perin kelloissa kiinnätä kassa. Yeah.
oikein tehdä, niin kuin Stevekin tekee. Ottaa vähän nesteytystä. Se tärkeä näillä kesähelteillä. Ja kaikki muutkin, jotka haluaa, voi ottaa rykyn puikon juomaan vapaa-valintainen. Palataan taas Katrinakin säveliin. Kunhan kuulokaivajat saa Katri Sääri soittimensa takaisin. Se on pari biisiä jäljellä, vielä kun jaksetaan. Kisakunto on ihan nyt koetuksellista. Hyvällä sykkeellä. Mietin vain kurkusta juontaa, etänä poistuta selviin päin. Sen lähtiessäni mä näin, kun näitä jatkaa ja odotan kuvaa. Yksi muujakin lähtee mukaan, ei sinä varmasti kukaanpa se kuikaa. Siitä odotaan lisää huikaa, otetaan ryhmy. Ja huipa! Juotetaan kaljaa ja viinaa, eikä puolette viinaa. Otetaan ryhmy. Toimintasuunnitelmasta jäljellä enää kaksi osaa. Ja kaikki muistaa, että nyt kun ollaan kuulat kostutettu, otetaan viheltäny harjoituksia. Saa viheltää mukana. Nyt kyllä
Se on mun kuka tehdä, mutta kuka
Kiitos, olette ihania. Näin enempää biisejä. Ne ei muuta voinut piittaa teitä.